se sitten osaan. Te se sitten osaatte olla juonikas. Imeydytte huijaukseen kuin juotikas. Et selviä mitenkään, ootas vaan kun mieheni tästä kuulla saa. Hän tekee teistä makkaraa. Hän se vasta osaa. Tempuissanne ootte varsin lahjakas. Ootas vaan näppärä ja taitava ja luonnikas. Makkaraa, kaikki katsoo teitä ihaillen. Mä itse tuohon pystyisen. Jos hiukan vertailen. Te se sitten. Hän se vastaa. Minä se sitten. Minä se sitten osaan.